He is dark in the water. Not really. I got... Kaikki näkee, missä on rakoja joku. Kivet tuntuu olevan aika hyvässä asemassa. Tässä on just tämmönen teräs, mistä voi hyvin ottaa kiinni. Haluatko, jos mä otan sen kamera? Joo. Kyllä kivet liikkuu. Vaan tuossa kiipeilyssä kannattaa ottaa betonilaudoista kiinni, sen jälkeen ei kannata. Tässä on ollut kerros ja tuossa on ollut huoneita. Tässä on ollut tykki, joka on ampunut tonne päin. Se on sitten betonoitu umpeen ennen kuin tämä on räjäytetty tai sen jälkeen on. No tosiaan tonnekin muuten näköjään jatkuu vähän matkaa, mutta ehkä mä en tykkää sinne. Tässäkin kannattaa koko ajan katsoa. Niin, että tosta. Samaa reittiä, siis tästä vaan mitään lisää reittiä. Siinä on taas kivi vähän heilattu.